Sadepäivä ollut. No kurittama tästä mennyt, enimmäkseen ollut heikkoa tuulta. Säätietojen mukaan sen itse asiassa nyt pitäisi tuulla tuolta saaren suunnasta. Sitä nyt on vaikea tästä päätellä. Tuolla joku vene loittonee purjeella, eli että jotain tuulta siellä on, ja säätietojen mukaan se on kyllä meille edullinen sivutuuli. Ja aurinko on laskussa 8. päivä, josko me lähettäis Huohinille. Sinne on semmonen 90 meripenin kulmaa, eli hyvällä onnella nyt kun lähetään, niin valo saada aikaan ehditään. Mutta sitähän nyt ei aina voi ennustaa, ei se aina mene. Aina mene niin kuin on ajatellut. Mutta näyttäisi nyt, että ei ole mitään syytä viivyttää lähtöä. Ei näyttäisi mikään muuttuvan paremmaksi. Vähän synkemmältä näyttää Cook Bay lähtiessä. Tuolla me oltiin ankkurissa, no tuossa jengissä. En tiedä näistä pilvisyydestä ja sateesta, en kattonut, mutta tuulet ainakin ei pitäisi olla pahat. Ei ollut ajovaloissa kontaktivirhettä. Vanhat johdot ja pitkä käyttämättömyys niin kesti vähän aikaa ennen kuin ledit heräs. Nyt on sentään tuultakin. Siellä saaren takana oli vähän niukasti tuulta, niin se oli vähän hankala. No nyt on vähän enemmän kyllä kuin ennakoin. Siellä
11 metrin sekunnin 10-11 ja mennään semmoista 7,5 solmua ehkä keskimäärin. Eli aika hyvin mennään sikäli. Tuuli on lanteella, että hyvä tuuli sikäli. Siellä näkyy huohin. Huohinen. No. Nyt on tuuli sentään vähän hilliintynyt. Täytyy tehdä jiippi. Otetaan vähän sisään, niin istuu jiippi paremmin. Aikamoinen. Tuolta tulee varsinainen valtamerialokka. Pari muuta velliä. Niin ikään. Saadaan jiippi paremmin onnistumaan. Vähän turhan myötäinen tuuli. Siellä näkyy huohine. Tosiaan mitään valoa siellä ei näkynyt. Pimeytessä. Okei. Ei auttanut. Tässä merenkäynnissä niin myötätuuleenkin luovimiskulma meni aika isoksi, joten täytyy laittaa kruiserin virsari. Joten reivattuna, mutta tällä pääsee paljon stabiilimmin. Siinä on nyt sitten huohinen riuttaa näin vastavalossa. Tossa jossain on passee avaa pehi. Meidän pitäisi päästä siitä purjeella. Keskeltä näin matala ole, mutta pitää mennä täältä tuulen puolen reunasta, jotta päästäis purjeella, ei tarvitsisi mennä niin vastatuuleen.
moottorin niin kuin vähän harreva sinne, sen takia meillä on pohjaventtiili auki. Ees minne se olisi meidät heittänyt, jos ei olisi. Hyvä tila kääntyy vasemmalle ja vaikka ulos katoista. Osoittautuu tarpeelliseksi. On tässä virtausta kyllä. Näköjään me pärjätään. Tuo on se reimari, joka meidän pitää kiertää. Et on itse asiassa kierretty ja tuolta jostain pitäisi nyt sitten. Siellä näkyy muitakin veneitä. Löytyy ankkuripaikka. Vetää purje sisään ja lähteä etsimään ankkuroitumispaikkaa. Jahtklubin edessä oli ihan poijupaikkoja. Mutta ne olivat kaikki varattu. Hyvä ankkuripaikka löydettiinkin, noin 3 metriä kölin alla ja hiekkapohja. Kokeillaan pakilla.
Kello on 11 paikallista aikaa. Vähän aikaisemmin tultiin kuin minä ennakoin. Voi sanoa, että yhtään liian myöhään ei lähetty. Seuraavassa videossa ainakin tavataan suomalaispariskunta. Melotaan jahtklubin pontoonilaiturille ja koetaan jahtklubin happy hour. Käydään Faren kylän raitilla ja vähän tutustutaan Huohinen saareen.